Moi! Tänään vastaillaan oletko koskaan kysymyksiin ja aloitetaan vaan heti. Elikkästä toi, mä sanon vaan näihin kyllä tai ei, tai siis niinku silleen vastaan niihin vaan joo tai ei. Enkä rupea sen ihmeemmin selittelemään, koska näitä tuli niin paljon, että tää video kestäis puoli päivää, jos tehtäis silleen, että selittäisin kaikista. Eli ekaks, oletko koskaan pilannut videota tarkoituksella? En. Oletko koskaan syönyt homejuustoa? Olen. Oletko koskaan syönyt marsua? En. Oletko koskaan syönyt sushia? Olen. Oletko koskaan nolannut itseäsi julkisella paikalla? Olen. Oletko ollut vaarassa kuolla? En. Oletko koskaan soittanut hätänumeroon? En. Oletko koskaan esittänyt sairasta? En. Oletko koskaan kilpailut itse missään lajissa? Olen. Oletko koskaan kilpailut Sylvin ja Sisun kanssa? En. Oletko koskaan oksentanut koulussa tunnilla? En. Oletko koskaan ollut telkkarissa? En. Oletko koskaan karannut? En. Oletko koskaan katunut YouTuben tekoa? En. Oletko koskaan rikkonut puhelinta? Kyllä. Oletko koskaan pöllinyt petsejä? En. Oletko koskaan kiusannut sun kaveria? En. Oletko koskaan kokenut jotain hyvin surullista? Kyllä. Oletko koskaan kokenut sen, kun koirasi meinaa karata? Kyllä. Oletko koskaan sanonut opettaja äidiksi? Kyllä. Oletko koskaan seurustellut? Kyllä. Oletko koskaan tiputtanut marsua vahingossa sylistä? En. Oletko koskaan katunut lemmikkien ottamista? Kyllä. Oletko koskaan kokeillut tupakkaa tai alkoholia? Kyllä. Oletko koskaan lintsannut? En. Oletko koskaan oksentanut hississä? En. Oletko koskaan pussannut poikaa? Kyllä. Oletko koskaan pieraissut julkisella paikalla niin, että joku kuulee? Kyllä. Oletko koskaan luntanut kokeessa? En. Oletko koskaan katunut Sylvin ja Sisun hankintaa? Kyllä. Oletko koskaan saanut kutosta kokeesta? Kyllä. Oletko koskaan pussannut? Olen. Oletko koskaan syönyt poikaa? Ei kun lyhennyt poikaa. En. Oletko koskaan katsonut animea? Olen. Oletko koskaan pyörtynyt? Olen. Oletko koskaan miettinyt, miksi olet juuri sinä? Olen. Oletko koskaan mennyt väärään autoon? En. Oletko koskaan luullut tuntematonta sun äidiksi tai isäksi? Olen. Ja viimeisenä, oletko koskaan varastanut? En ole. Joo. Näissä tulee hirveästi sellainen, että tekisi mieli selittää, että no tämmöisessä tilanteessa tai tämmöisessä tilanteessa, mutta nyt ei selitellä mitään, vaan jätetään nämä vähän arvoitukseksi. Mutta juu. Eipäs mulla tällä kertaa muuta. Kiitos kaikille, jotka kysyivät. Oletko koskaan kysymyksiä? Toivottavasti tästä saitte jotakin irti. Ja voitte siis kysyä tarkennuksia tonne kommentteihin, jos haluatte johonkin tiettyyn kysymykseen niin kuin tarkennusta. Ja juu, mä rapustelen sinne sitten vastauksia, jos siltä tuntuu. Ja kiitos kun katsoit. Toivottavasti tykkäsit. Ja me nähdään seuraavalla videolla. Moi! Moi!